Tiesittekö, että on ollut onnettomuus, joka on saanut neljän ihmisen veren kiehumaan? Eläviitti. Totta se on, mutta ennen kuin mennään siihen ja kahteen muuhun mielenkiintoiseen aiheeseen, niin tämä on Eläviitti-podcast. Tiesitsä että on pikku info? Kuulostaa hullulta, mutta totta se on. Mä luin just siitä, kun selasin Wikipediaa. Eläviitti! -podcast. Eläviitti. Eläviitti. Tämä on Eläviitti-podcast, jossa me kolme tavista sivistetään toisiamme mielenkiintoisimmilla artikkeleilla, mitä Wikipediasta löytyy. Juontaja pareina minulla tuttuun tapaan Vallila Minecraft-velho Suomi Tuben Labradorin noutaja Konsta Saajan. Sen lisäksi meiltä löytyy myös multitalentti, etutöölön kärttyisin mies Olli Litmanen. Moi. Ja minä olen räpin suomen mestari Mies, joka ei halua kuolla Helsinkiin, Joonatan Väisenen. Sanottakoon myös se, että tämä podcast on kuunneltavissa YouTubessa, Spotifyssa ja Apple Podcasts-palvelussa. Kyllä, kaikissa edellä mainituissa. Ja normaalistihan meillä on tapana, että meidän skandinaavia epäonnisin mies Poloseossi, joka on meidän kirjeenvaihtaja, niin se on kaivellut tuolta Instagram Direct Boxista teidän lähettämiä aiheita, joita hän sitten soittelee meille ja kertoo, mutta mä en tiedä, onko mulla liittymässä joku vika, kun ei ole puhelinpirissä. Ootellaanko me, soittaa vai mikä aika no. aikaa se? Hei, Polonen Polo, se ilmestyy aika päälle. Siinä. No jaa, tuolin takkaa ilmestyy. On terve, terve. No, Mukava terve. nähdä poikea täällä. No kivaa nähdä, Polo. Joo, ei ole tuota liittymää ollut vähän säpissä, mutta tuota, mulla on teille kuitenkin aihe tässä. No niin. Okei. Okay. Kerron. Kerron, tässä kerron teille sen. Niin. Anna tulla. Maapallolla on elänyt 110 miljardia ihmistä. Hmm. Ja heistä 60 miljardia on kuollut malariaan. Eli hyttysen pistokseen. Eli Yli puolet. Eli yli puolet. Oho. Ei muuta kuin. Mä lentelen vimpelin tästä. Kiitki siis, niin, siis. Eli, su, eli ihmisen pahin vihollinen on oikeasti loppujen lopuksi hyttynen. Eli niinku, käytännössä kaikista maailman kulttuun. ihmisistä yli puolet on kuollut hyttysen pistokseen. Tuo on sairasta. Tuo on ihan sairasta. Ja varmaan johtuu osittain siitä, että meillähän. Mä joskus luin, että 7 prosenttia kaikista ikinä eläneistä ihmisistä asuu nyt tai elää nyt. Mitä? Nyt äskeisen luvun perusteella. Mikä, paljon, paljon sä palona sanoit? Tota miljardia. No niin. 7 prosenttia maailman ihmisistä, ketä on ikinä elänyt, elää nyt. Aivan. Koska nyt on 8 miljardia. Joo, joo. Niin, tietenkään se ei mene sille, että nyt puolet kuolee. Mutta se voi olla, kun ei ollut lääketiedettä, ei ollut mitään, niin hyttysethän on niinku ollut aina vaarallisin ihmisten niinku, vaarallisin niinku vihollinen. Ja varsinkin ennen vanhaa. Se on varmaan ollut silleen, että varsinkin näissä kuumemmissa paikoissa, siihen vaan kuolla. Niin, mutta on tuo sama aika vähän semmoinen juttu, että voi jumalauta hyttyne oikeasti. Se on. Ei ihme, että ne vituttaa silloin, kun nämä oot siellä kuusamassa. Niin kyllähän ne ottaa pää. Ottaa ne. Ja nyt entistä enemmän kuin tietää, että käytännössä ne samat kaverit on Tappanut meitä vuosien aikana huomattavankin paljon. Kyllä, kyllä. Brr. Mutta mehän ei tapeta ketään. Ei. Me ei varsinkaan tapeta aikaa. Ei. Yeah. Ja sen vuoksi, Konsta, haluaisitko sä kertoa meille päivän ensimmäisen mielenkiintoisen aiheen meidän suusta? Tottahan toki, täältä se tulee. viitti! Okei. Okay. Te ja kaikki, jotka katsoitte tänne videolla, niin saattaa ihmetellä, että miksi mulla on tämmöinen jumpsuitti päällä. Mä mm oon -hmm. nimittäin ää, eläytynyt tähän mun ää, aiheeseen Oh okay. Niinku ehkä huomaatte, niin mä oon ihan selvästi ää, öljylautan työntekijä mm, <laughs> Joo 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 Kyllä Eli nyt mennään öljynporauslautalle mm -hmm. mm -hmm. Eli tuota, tällä lautalla oli siis about 100 työntekijää, joista neljä oli tota, äh, sukellustehtävissä Eli kun siellä tulee jotakin ehkä korjattavaa siellä, siellä tuota meressä, niin sukeltajathan sinne sitten menee korjailee asioita. Mm. Ja kuten ehkä tiedätte, niin öljybisneksessä halutaan olla tehokkaita. Ei heitä yhtään aikaa hukkaan. Ja nämä sukeltajat siis käytännössä saatto elää tällaisissa paineistetuissa kammioissa. Jotta tottuu. Jotta tottuu ja on niin kuin nopeampi ja helpompi sitten mennä tämmöisillä sukelluskelloilla. Okei. Okay tuonne meren pohjaan. Eli sukelluskello on käytännössä tämmöinen... Rolex Submariner. <laughs> Joo, ei ole, ei ole rannekello. Aa, tota, tämmöinen <laughs> vähän niin kuin sukellusvene. Ei se tarvi matkia <laughs> mun adlippe. Oo. Oh. <laughs> eli, eli sä näytät delfiiniltä? miksi sä, sä niinku keskityt siihen, että miltä me näytetään podcastissa? Ai niin, totta, totta. On no niin, mä tartun näihin asioihin. Ja saanko mä palata aiheeseen? Saat, saat, saat. saat. Kiitos, kiitos. Eli sukelluskella on siis käytännössä vähän niin kuin tämmöinen pieni sukellusvene, josta sitten teko pääsee pois sitten sukeltelemaan sinne tota, mereen. Ja nämä sukellustehtävät, mitä nämä kaverit teki, tehtiin 90 metrin syvyydessä, joka vastaa siis käytännössä yhdeksän kertaisesti sitä ilmanpainetta, mikä on tavallisesti maapallolla. Kyllä. Eli siellä on niin kuin tosi kova paine. Kyllä, ja ketkä on uimahallissa käynyt, niin sekin soi korvissa, kun sä sukellat sen viisi metriä kyllä. ponkkuja alla siihen pohjaan. Että tuo on, kyllä sillä on painetta. Viemetrin syvyys muuten vastaa käytännössä 1,5 kertaa sitä ilmanpainetta, mikä on maapallolla. Jep. Se on vain kun ei ole tottunut yhtään, niin se lapsena tuntuu hullulta. Eli jokaisella, jokaisella kymmenellä niinku metrillä, mitä sä meet veen alle, niin tulee niinku yksi kertaa lisää se paine, mitä on normisti. Aivan, kyllä. Eli tuota, ne teki siellä 90 metrissä niitä hommia, ja jotta se oli tehokasta, niin he käytännössä niin nukkuu siellä tuota paineistetuissa kammioissa, koska sun kehon täytyy tottua siihen tuota paineeseen. Ja ennen Kyllä. kaikkea se ongelma ei ole niin se itse paineeseen meneminen, vaan sieltä pois tuleminen. Eli jos sä liian nopeasti niin poistut paineistetusta tilasta, niin siinä käy huonosti. Silloin tulee käytännössä tämmöinen suke, sukeltajan tauti, joka tarkoittaa sitä, että sun veressä sinne muodostuu typpeä, kun sä paineen alla, niin jos sä liian nopeasti lähet sitä paineesta pois, niin se typpi muuttuu kaasusta käytännössä niin kuin kupliksi sun veren niin verenkertoon ja elimistöön. No that's awesome. Mä en tiedä, mä oon sitä muutaman kerran. <laughs> Mitä? Et oo. Oon. Siis kun on ollut ehkä vaikka koeviikko tai mm. ylioppilaskirjoitukset tai mikä tahansa, paljon stressiä, kun on ollut kova paine. Hirveät paineet. On ollut hullut paineet ja sitten kun se purkautuu ja alkaa kesälomaa, niin tulee flunssa. Monesti. Joo. <tuh> <tuh> se on varmaan sama. Se voi olla se sama, joo. Mut, mutta tuota, se on hyvinkin vaarallinen, jos tuota, ää, liian nopeasti tulee niinku paineistetusta tilasta pois. Ihan vaan tämmöisenä taustatietona nyt tähän hommaan. No niin. ja, ja pikku varoitus vielä tähän väliin, että tää, niinku, ää, mihin tämä menee, tämä tarina, niin voi olla aika karmaiseva ja haluan varoittaa herkimpiä kuuntelijoita, koska tässä tulee tapahtumaan. Kyllä, ja tässä välissä voi myös sanoa, että mehän oltiin saatu palautetta. Mm. Että välillä vähän löpistiin ohi suun ja kerrottiin tosi graafisia ja iljettäviäkin aiheita, joita on tullut ja joita on varmasti tulossa jatkossakin useita. Niin vähän liian niin kuin avoimesti kerrottiin. Niin pahoittelut siitä, että ei oltu varoitettu etukäteen. Me halutaan kyllä kertoa kaikki, mitä aihealueeseen kuuluu, mutta muistetaan just jatkossa varottaa. Ja, ja nyt on hyvä hetki sille, koska luvassa on aika, aikamoinen. Tuota. Okay. Meidän pitäisi sellainen graafisuusasteikko muuten keksiä käyttöön. Toi, toi, on, to, to on aika hyvä oikeasti. Onko tämä, jos Albert Fish on kymppi ja. ja kiva aihe, ihan perusmukava aihe on nolla, niin mistä tämä on? Tämä on kasi. Okei, okei, okei. Tämä on aika, aika raju, mutta okay. palatakseni nyt tähän aiheeseen, niin tuota, se oli siis neljä sukeltajaa, kaksi tuota, brittiä ja kaksi norjalaista, ja näiden neljän lisäksi oli myös kaksi tällaista kokenutta sukeltajaa, jotka sitten eleli näiden painekammioiden ulkopuolella. Vähän niin kuin hoiti heidän asioita ja väänteli nuppeja teko ohjauspaneelista. Mm -hmm. Ja tuota, rutiinihommia ei siinä mitään, mutta koska öljyalalla halutaan olla tehokkaita, niin nämä kaverit tekevät niin hyvinkin pitkiä työvuoroja. Saattaa olla 16, 17, 18 tuntisia. Että niin vuorokaudessa nukutaan ehkä semmoinen kolmisen tuntia. Mm -hmm. Että niin ihan hirveästi eihin nukkumaan. Ja Tähän on hyvinkin otollinen niin kuin, asetelma kaiken näköisille tämmöisille pienille virheille. Kyllä. Ja tavallisesti kun tämä sukelluskello nyt kiinnitetään siihen äh, painekammioon. Ei mä tiedä, mihin tämä on. Niin stepit ovat seuraavat. Äh, ensin, suljetaan, no ensin ne kaverit lähtee pois sieltä kellosta. Sitten suljetaan se äh, sukelluskellon niin ovi. Siirrytään sinne painekammioon tämän jälkeen nostetaan vähän sen sukelluskellon painetta ihan vain sen takia, että se niinku lisää, se niin kuin lukitta, niinku jumittaa sen tuota oven vielä niin Kyllä, eli no. vähän lisätään painetta. Sen jälkeen suljetaan sen painekammion ovi, eli käytännössä sen sukelluskellon ja painekammion välissä on semmoinen kulkureitti. Kyllä. Jos olette katsoneet jotakin ää, ä, avaruuselokuvia, niin tiedätte, että jos mennään tiedätkö, avaruuskävelylle, niin siinä on välissä semmoinen tila, joka tekö silleen paineistetaan ja, you know, no, niin Kyllä. Niin siinä on ikään kuin semmoinen pieni putkilo, mistä mennään sinne. Tota, välissä. Vähän niin kuin junavaunujen no, välissä. Vähän niin kuin semmoinen no. jännä tila siinä. Ja se niin kuin on suljettu molemmilta puolilta, se tila. Eli sukelluskellossa ja ö, sen tota, painekammion välissä on ovet. No. Eli nyt kun sukelluskello, ovi on tiivistetty, niin sitten suljetaan painekammion ovi. Tämän jälkeen se väliin jäänyt tila, niin sieltä otetaan hitaasti paine pois. Ja tämän jälkeen voi sitten irrottaa se sukelluskello pois siitä tota, öm, siitä koko laitoksesta. Kyllä. Ja hommahan toimisi silleen, että niinku kaksi kaveria menee sukeltaan ja kaksi kaveria tulee aina niinku pois. Eli vähän niin vuorottelee siinä. Yeah. Eli näistä neljästä sukeltajasta nyt kaksi on nukkumassa omassa painekammiossa. Ja nämä kaksi tulee sieltä sukellukselta pois. Eli ei mitään, kaksi ensimmäistä steppiä menee ihan hyvin. Öö, su sukelluskellon ovi on laitettu kiinni. Ja sinne on lisätty vähän painetta, että se varmasti pysyy hyvin kiinni. Mutta tässä vaiheessa tapahtuu katastrofaalinen virhe. Ei. Ai, ai. Ne kaksi ammattisukeltajaa, jotka on tämän kamion ulkopuolella, ne irrottaa sen sukelluskellon ennen kuin se painekammion ovi oli suljettu kokonaan. Ja tehän tiedätte, miten siinä käy. Siitä. Tulee aivan järkyttävä paine. Se niin kuin tiivistetty ilmaisella painekammiossa purkautuu siitä oven raosta hirveällä paineella. Ja käytännössä se monta tonnia painannut sukelluskello paiskautuu niin kuin irti siitä. Käytännössä tappaa toisen näistä ähm, ammattisukeltajista. Ja toinen käytännössä tappaa. Aha. Tappaa. Hyvinkin niin, niin niin, niin, niin. tappaa. Joo. Kirjaimellisesti. <tapaa> Kirjaimellisesti. Tappaa, Eli toinen näistä kuolee, ja toinen saa todella niin kuin vakavia vammoja. Kun se hirveä niin hökkeli niin kuin paiskautuu näitä kavereita Tossa päin. selvisi kuitenkin. Toinen näistä selvisi joo. Oho. Mutta ne sisällä, sen painekammin on sisällä olleet kaverit, niin ne kuolee välittömästi. Mur niin kuin sekunnin murto-osa. Hmm. Ne kolme ö, kaukana sitä ovesta ollutta, käytännössä niin kuin No, räjähtää sitä paineesta. Eiffi. Ja se, joka oli siinä oven lähellä, sulkemassa just sitä ovea, niin se ovi oli semmonen käytännössä niinku 60 senttiä niinku raollaan. Se paine purkautuu sieltä, niin käytännössä se kaveri niinku sen kroppa sujahti niinku todella kapeasta raosta. Ai vittu. Se niinku murskaantui sen, sen niinku ah. ruumis, kun se työntyy sen tiekköön. Se on muuttunut sellaisiksi hiireksi, tehty, sellainen hiire, joka pystyy menemään joka, paikka, joka välistä. Eep. käytännössä miten... niinku sisäelimet ja kaikki, niinku, oh. ne vaan pff, sujahti siitä ovesta. Oh. Ja se kroppa niinku käytännössä, oh. miten se voi sanoa? Te ymmärrätte, mitä mä menen. litistö Litisti sujahti se siitä. Mushantu. Mushantu siitä oven raosta. Oh, okay. deijon, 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 deijon. Ja tämä niinku sukeltajan tauti, jossa niinku se äm, tyyppi muuttuu niiksi kupliksi. Niin Käytännössä se tarkoitti sitä, että näiden niin kuin, kavereiden veri alkoi kiehumaan samalla sekunnilla, kun se onnettomuus tapahtui. Ha. Mutta lohdullista tässä on se, että he tuskin ehtivät niin tajuta yhtään mitään. Mm. Oliko sehan nyt yksi, joka jäi eloon? Kyllä, yksi niistä operoijista. Se no, selvisi se, miten se teille. operoi nykyään? Mä en tiedä, miten se operoi nykyään, mutta öö, käsittääkseni näiden. Tota, uhrien lapset ja lapsen lapset on saanut jotakin korvausta nyt niin kuin monen kymmenen vuoden jälkeen, niin kun on tehty uusia tutkintoja, tutkimuksia tästä asiasta. Ja on selvinnyt, että ne laitteet oli puutteellisia. Siellä oli jotakin teikkö semmoisia juttuja, mitä olisi pitänyt olla, mutta niitä ei ollut. No niin. No hyvä ja ne on saanut niin kuin siitä korvauksia. Mutta tämä oli niin kuin, heti tämän tapahtuman jälkeen epäiltiin hyvin vahvasti, että tässä oli joku niin kuin human error. Että mm. joku oli tehnyt niin kuin virheen, niin kuin tekikin. Mutta se, että ei ollut niinku mekanismeja, jotka estää tekemästä katastrofaalisia virheitä. Aivan. Niin se, on se aika ikävää. Tuota mietitty, että mistä se johtuu. Yksi tekijä on varmasti se, että niin pitkää työvuoroja ollaan vähän huolimattomia. Sitten yksi saattaa olla se, että se tapa, miten kommunikoitiin sen painekammion sisältä ulos, oli tämmöinen sumutorvi. Eikö tosi kova ääni, vaan se kuuluu vähän sieltä niinku ulos. Hmm niin siellä oli muutenkin tosi kova meteli niissä painekammioissa, etkö siellä, että se on aika vaikea varmaan kommunikoida, ehkä ollaan väsyneitä ja painetaan torvea, yksi to piippaus tarkoittaa jotakin kaksi piippaa, tai en mä tiedä miten ne niin kommunikoi, mutta siinä on paljon tekijöitä, mitkä saattaa olla niin osa tähän. Karu keissi, karu keissi. No joo, kaiken puolen kyllä. Todella, todella karu ja tästä niinku Tää on mahdoton käsittää, kuinka niin kuin, kova paine siellä on niin kuin, ollut ja kuin luja on tullut, ne ruumiin osat sieltä ulos. Mutta yksi tämmöinen, teikö, osviittaa antava hauska nippeli, tai onko tässä mitään hauskaa, mutta ää, tämän oven raosta murskautuneen kaverin niin kuin, osia oli yhdeksän metrin korkeudessa. Teikö on semmoinen splash tullut sieltä, niin, se on niin kuin, levinnyt se kaveri ihan joka paikkaan. Joo, en mä tiedä, olisinko mä kuvaillut tuota hauskana. Joo, ei se, ei se hauskaa. mutta tuota. Kyllä. mutta toi niinku ylipäätään kaikki tommoset niinku sukellusjutut, niinku, kun mennään merenpinnan alle, on mun mielestä aina ollut tosi karmivia. On, on. Saanko mä kysyä yhden kysymyksen? Kysy. Mä, en nyt, mä en ihan vaan kuuntelijallekin. Mä siis en tajunnut, että että on niin kuin se painekammio näin, niin eikö se sukelluskello ole semmoinen, mikä menee siellä vedessä itsekseen ja tulee takaisin ja kiinnitetään? Niin se niin kuin lasketaan semmoista. Niin eikö se sukelluskello lentänyt vittuun? Kyllä. M miksi ei täyty vedellä se paikka siis? Aa, se on siis merenpinnan yläpuolella. Ah, okei. Okay. Torin mä unohdin vissiin sanoa sen kokonaan. Niin, siis se niin on, niin ne siellä lautalla ne? Joo, aivan. ne nousee se sukelluskello sinne niin kuin okay, joo, ja aivan. ne on siellä, tiedätkö, nukkuu niissä painekammiossa. Joo, joo. Aivan. No tuo, tuo, on kyllä näästi. Tuo on näästi -homma. Avaruus ja meren pohja, ne on molemmat vähän jotenkin pelottavia paikkoja. Ne on todella pelottavia. Joo, no ääripäät on pahoja. Ääripäät on pahoja, mutta tota... Se on niin kuin Anni sanoo... <laughs> Mitä? Tiedä tiedä, mitä? Ei ole eikä pohjaa no, Jotain en mä tiedä. tiedä. No jotakin pinnasta ja pohjasta. En <laughs> mä tiedä. Mennäänkö eteenpäin mun aiheeseen? Mennään. Mennään. Enää viitti! Toivottavasti sulla on jotakin piristävämpää. Mulla on to todella piristävä. Nätti. Mulla, mulla on todella piristävä aihe. Tuo oli nyt taas karu. Ei se ollut mun mielestä kasi. Ei se, niin ei se kasi ollut koskaan. Oli nooti, mutta mun mielestä se oli femma kutonen ehkä. Okei. Ehkä se teki kasi mulle sen takia, koska mä oon nähnyt kuvia siitä ruumista, joka on työntynyt niin, tai, et, oo, niin, aivan. tai sitten sä oot muutenkin jotenkin lähempänä noita pukeltajia, mitä me ollaan. Niin, se voi olla, että sä, sulla on semmoinen erilainen empatia. En, niin kuin mä oon en, pukeutunut tämmöiseksi öljynporaajaksi. porraajaksi. Mm. Kyllä, mutta meikä aihe on semmoinen kuin tervehtiminen. No, okei. Siis. Ystävällinen ele. Aha, okei. Totta kaikki tervehtinyt ihmisiä. Ei jä, jää vissiin just se kattanut aihe. Joo, samalla bussimatkalla, kun tulitte. Joo, joo. <laughs> Tervehtiminen on ihmisten välinen teko, jossa ilmaistaan <coughs> ystävyyttä tai sosiaalista statuutta. <coughs> <totta. köhö> <Se on>. Tervehtimiseen <coughs> voi kuulla jokin ele, kuten käden puristaminen, käden heilautus, kumarus, halaus tai suudelma tai tietyt sanat. Mm, niin, Aa, kyllä. Niinhän se on. Historia. <coughs> Tervehtimisellä on keskiaikaisessa Euroopassa alun perin ilmaista, että on tunnistanut toisen ja että on itse vaaraton. Mm. Mm. No Eli se on ollut alun perin, että sorry, mä en ole niin kuin vaara, kun kaikki on ollut vähän niin kuin uhka toisille. No niin se on ollut semmoinen ele mm. alun perin. On, onko mä ihan hakoteella, mutta ihan kun olisin joskus kuullut, että niin kuin terve, termi tulee siitä, että halutaan ilmoittaa toiselle, että mä en ole sairas. Mä oon menossa sinne. Oh. Mä oon menossa oh. sinne. Mä Me tullaan käymään tervehtimisen niin kuin kaikki psykologiat läpi. Oh my nice. god. Ja kädet, kättä heilauttamalla tai kättelemällä on todistettu, että ei kanna kädessään asetta. Mm, aivan totta. Koska tavallaan meidän tähän on ohjelmoitu ajattelemaan, että tervehtiminen näin, mutta siis se on tosi jännä. Jos miettii, niin miksi heilutetaan kättä, se voisi olla ihan mikä vaan. Se voisi olla oikeastaan vaikka päänheilutus, Silleen, jos me oltaisiin vaan aina heilutettu pään, mm. niin ei mä siinä olisi jotakin hassua. Mutta pitäisikö toi niinku vielä vähän pidemmälle, koska jos sä heilutat yhdellä kädellä, niin sähän voit piilotella asetta toisessa. Se on ihan totta. On Kun on poliisithan ihan... sanoo, että kädet ylös. Kyllä. Niin silloin on molemmat. Niin pitäisikö ihmistä alkaa tervehtimään kahdella kädellä vilkuttaen? Poliisihan pitäisi ruveta sanota, sanomaan, että moro moro. Tai niin kuin tervehtimään. Niin niin, sanomaan, että kädellä. Niin, niin sitten vahingossa, että jos sulla on ase, niin sä saat vilkuttaa se ase kädessä. Niin. niin että tajua. Niin. niin silloin se ei ole niin sellainen teikö, virallinen ja vakavan tuntunen tilanne. Sä se saat sen rikollisen tavallaan helpommin kiinni itse teosta. Kun sä ihan vaan tervehit moro moro. Kyllä. Mutta tosiaan, kuten tiedätte, niin terve tervehtimistavat, nehän vaihtelee. On eri kulttuureissa, eri henkilöillä erilaisia. Ja Pohjoismaissa liiketuttavat bisnespartnerit, nehän tervehtii toisia kättelemällä, vaikka olisivatkin jo ennestään tuttuja. Totta. Oletteko sitä tiennyt? Mm, tiedetty. Mutta mm -hmm. Briteissä kätellään bisnesmaailmassa vain ekalla kerralla ja muilla kerralla nyökätään. No okei. Okay. aikaa ja vaikea. Onkohan se silleen, että jos saa toisella kerralla vielä niin kuin kättelet, niin vittu miten olo. Se voi olla. olla. fucking embarrassing. se voi olla. <laughs> olla. Etelä-Euroopassa, Etelä-Amerikassa, Arabimaailmassa vähän halaillaan lämpimästi ja vähän poskisuudelmia. Mm. Ja Venäjällä naisia ei tervehdittäessä kosketeta ollenkaan. Japanissa ja Kiinassa nyökätään ja katsotaan alaspäin. Hawaiilla sieraimet asetetaan vierekkäin. Mitä? Ja, ota, ota. Hetkinen. Mut nehän nyt. on jo vierekkäin. Sinun ja toisen ihmisen sijereen. <hah> eli miten? Sillä ne näet vierekkäin. Eli sä menet vähän naama. Niin, What? vastakkain. Joo, joo. Häh? I... Eskimo No ikään kuin. No, ei, helvetti. Hei, tuo on hauska. Tuo pitäisi kyllä implementoida tänne Suomeenkin. En mä tiedä. No, kyllä mä en en tykkään vierekkäin olevista sieraamista ainakin itse. Ja tosiaan <hah> <I>, Intiassahan on <hah> sitten tuo tuttu vanha kunnon namaste, missä laitetaan sormet vähän niin kuin yhteen, kädet rinnan korkeudelle, sormet ylöspäin ja kumarataan kevyesti. Mikä se on väärinpäin? Estmassa. Niin joo, niin oli. Ja tota, hygienisyys, ootteko miettinyt? No, no ei, ole. lähes koko Hirveä No vai. ei, ei tarvitse olla salapoliista tietää, että se ei maailman hygienisintä hommaa ole tuo tervehtiminen. Bakteereita nimittäin siirtyy tervehtiessä henkilöstä toiseen sitä enemmän, mitä suurempi se kosketuksen pinta-ala on. Toi on totta, joo. Ja Aha. mitä kauemmin kosketus kestää. Okei. 30 sekunnin sääntö. Kyllä, eli kättelyssä bakteereita tarttuu enemmän kuin ylävitoisessa. Huh? Mutta nyrkkitervehdyksessä vieläkin vähemmän. Mm. Eli fist bumpit jatkossa. Kyllä, feastbombo on hyvä, hyvä tapa. Mutta tervehdyssanat, sanat, te niitä miettiä. Miksi moi? Miksi moro? Miksi terve? No tota tervettä mä oon miettinyt. No, no miettinyt mä en oo miettinyt, Sä miettinyt sitä. Mennäänpä näihin. Moi on peräisin hollannin sanasta moi, joka tarkoittaa kaunista. Moi! Kyllä. Hollannin kielessä tervehditään edelleen sanalla moin. Eli lisätään vaan n kirjain tuonne meidän muihin. Saksan kielessäkin on moin käytössä. Ja Viro- ja Latvia-alueella, jossa, you know, näin. Ja... Mitä? No siis tää on tämmönen, että Jätän tulkinnan varaa myös ihmisille. Oh, Okei, okay. no, kiva kun jätät meillekin. Ja, ja. Tota, mutta Suomessa se sana, kun se Viipurista tänne tuli, niin lyheni sille, että n jäi pois. Mutta sehän te tiestäkin jo. Mehän sanotaan moi toisille monesti. Sitten on terve. Se merkitsee terveyttä. Mm -hmm. Kielentutkija Santeri Juntilan mukaan on mahdollista, että terve on johdettu tervasanasta. Sillä terva on liittynyt sekä puiden että ihmisten hyvinvointiin. mm -hmm. Aa, eli se tulisi niinku sitä kautta. Okay. Sitä kautta se saattaisi tulla. Mutta se liittyy terveyteen, ja sana tervehän on olla terve. Se, kyllä, sitä se on, sitä itse. Se on just sitä itteä, ja kyllä te tiedätte hei-sana. Te tiedätte, mistä se tulee. Heinestä. Jenkeistä. Ruotsista. Hei. Aa. H-E-J. No Meillähän mistä... se on I. Eli tuleeko jenkkien hei, niin kuin hey, tuleeko se Ruotsista? Ei. Vai onko Ruotsi ottanut sen Jenkeistä? Kuuntelepa tätä. Ruotsissa sanotaan nykyäänkin hei. Sana kuuluu samaan joukkoon kuin ruotsin Hell, saksan heil ja englannin health, jotka tarkoittavat tervettä, ehjää tai kokonaista. Eli se on niin heikin on tavallaan terveysjuttu. Siellä on, on samoja viittauksia. Okay, samoja okay, okay, okay. No miten tuo moro? No se on joku, joku lapin poroittu. Tämä taustalla on ruotsin kielen moron, joka alun alunperinkin tarkoittanut hyvää huomenta. Oh, okay. Okay. Suomessa käytetty parin sadan vuoden ajan moroa. Ja alun perin se on ollut aamulla vaan. Kiintoista. Eikö oo, eikä oo. Aika aina. hauska. Eli, Okei, okay, niin niin, että vaan niin kuin aamulla saisi oikeasti sanoa moro. Jep. Virallisesti. Sitten tuo morjens. No, sekin on ruotsin murresana terve, tervehdyksestä käytetty 1800-luvulla, mutta on vähän mietitty, että saksan kielessä Berliinissä etenkin on käytetty morgen, eli morjen lausutaan. Ja se on pointti just se, että se tarkoittaa sitä samaa hyvää huomenta. Okei. Okay. Joo. Mutta mielenkiintoista. No on kyllä mielenkiintoista. Yllättävän on mielenkiintoinen. Vaikka toi niin kun aluksi kun lähdet lukemaan tuota artikkelia, niin oli no, vähän se semmoinen, ne. että nyt on otettu eka, mikä no tuli vastaan. Mutta mun mielestä tuo, se on aina mielenkiintoista, kun ihan selkeitä asioita pilkkoa, kun ei niitä ikinä mieti. Kyllä. Me, mekin niin paljon asioita, mitä ajatellaan, että no se on ihan perus, totta kai. Tästä, tästä, tulikin mieleen muuten toi, että niinku, esimerkiksi vaikka niinkin yksinkertainen asia kuin NYT nyt, niin moni ei ole välttämättä miettinyt sitä, että se NYT tulee niistä kirjaimista nyt sanassa. N, Y, T. Ah, Olli ei tiennyt pakko, tätä. Mulla oli pakko sanoa, että mä en ole ikinä miettinyt tuota. Okei, okay, no oikeasti. nyt sä tiedät. No, niin. <laughs> Siinä sanotaan ne kirjaimet, N -Y -T, NYT. Nyt. <coughs> joo, joo, eikö mä oon aina miettinyt ne silleen, että siinä on niinku, silleen, miten nämä sanotkin ne. Mä en ole kirjoittanut sitä ikinä, etteikö mun päähän. mä sanoit, että N -Y -T, NYT nyt. Mm, mutta on tämm, nää on, tämmöisiä juttuja, mitä niinku, ei vaan tiedä, vaikka sä käytät niitä koko ajan. Tuokin, Kyllä. Joo, mutta tuo on mielenkiintoinen tuo no, niin kuin aamu, aamumorottelut ja muut, koska mä oon miettinyt sitä, että olisikohan ollut jossakin Espanjassa vai missä siellä oli sille, että siellä oli niin kuin lo, ennen lounasaikaa ja lounasajan jälkeen oli eri tervehykset, siellä oli ja Buenos Dias, Buenos Tardes, en muista kyllä ne meni, mutta tuota, mä en ikinä ymmärtänyt, että mikä järki siinä on, koska meillä ei tavallaan ole sitä, mutta meillä on ollut se. Niin ja onhan meillä silleen tietyllä tavalla me, meillähän on sanat huomenta no joo, ja päivää. Huomenta, meillä onnen, päivä. Meillä on mutta niitä sille ei käytetä. Meillä aina on moro. Sä eli, menet kouluun, niin se on moro. Eli pitäisikö keksiä joku uusi sellainen, tehkö illemalle, jos aamulla on moro, niin pitäisikö illalla joku vaikka, joka tulee vaikka sanoa gutten good hyvää yötä, niin olisiko se vaikka kuin gutna? No se on gutna. vähän vaikea suomalaiselle sanaa. Ehkä löytyykö evening sanasta jotakin? Eve, eve, even eve evening night. Onko se meidän tehtävä? Ei se ehkä ole meidän tehtävä. Ei se ehkä ole meidän tämä <coughs> testava? En mä tiedä. En tiedä se kädet on, on kyllä pestävää kättelyn Ne on, kyllä. on kyllä, Jos haluat jo. sairauksia olla estävä. Mutta silloin te, elinikä on kestävä. Joo. No. Mutta, <tos> <tos> jo. Mutta tota, siinä vähän mytologiaa ja filologiaa ja vähän tarinaa, historiaa siitä, että miten ja miksi me tervehditään ihmisiä tavalla millä me tervehditään. Nyt tiedetään se, ja nyt seuraavaksi kuullaan Ollin aihe. Venä viitti! No sä puhuit tuossa kestävästä. Niin mä puhun sulle yhdestä jutusta, joka on todellakin kestänyt nyt jonkun aikaa. Ja tämä on yllättävää, kuinka paljon tai kauan tämä on kestänyt. Ja mä, oon mä oon yllättynyt, miten hyvä Aasisilta äijä poimi. Joo kai mä kyllä Aasisilat keksin. Tota, nyt puhutaan tämmöstä liitosta. Tämä on semmoinen kuin Markkuliitto. Ei jumalauta. Ai suomen niin kuin markkumies. Suomalainen markkuliitto. Ei, ei kyllä reppii noita aiheita jostakin. Tämä on mun mielestä aivan käsittämätön juttu. Mun mielestä tämä on, on pakko tuolla päivävalon tää homma. Eli markkuliitto on markkunimisten ihmisten etunimiyhdistys. Mä olin ihan varma, että se on joku Marttaliiton tekö pahin kilpailija. Niin, vasta. Niin. Tiedätkö, kun liitto alkoi nostaa ääntänsä niin 1760-luvun Suomessa, niin, Marku, niin kuin miehet, miehet suut. Jep, maletta ja niin. niin. ne jää Mutta se onkin vaan, että niillä on sama nimi, niin ne on markku Joo, joo, ei, nämä on Markkuja. Nämä no, kaikki on Markkuja. Okay. Ei, mun on pakko sanoa tähän vielä, että mun, mun tota, kaverin isä on Markku, ja se teki hyvää makkaraa. Oikeasti. Mm. Aina lapsuudessa, kyllä. No, no on niinku yksi tämmöinen niinku hieno juttu, että nämä niin kokoontuu aina ja nämä myös palkintoa, niin ehkä se on saanut joskus palkinnonkin, eihän sitä ikinä tiedä. Tai ehkä se Voi joskus on. tulee saamaan noista hyvistä makkaroista palkin, jos se ei ole saanut vielä. Kuuluisi ainakin saada. Kyllä. Mutta tämä Markkuliitto on siis tämä on aloittanut toimintansa jo vuonna 1996 ja vieläkin toiminnassa. No niin. Ja tämä on perustettu siellä, missä kaikki muukin paha on alkanut, eli Normarkussa Markussa, siellä merikarvia vierellä. Ai jumankaan. <laughs> Ai se paikan nimi on nuor Markku. Mitä? Niillä on oma kaupunki. Noormark on, Eiku on semmoinen paikka kuin Normarkku. On siellä Markkuja on kyllä. Ja siellä Normarkussa julkistetaan aina tämä vuoden Markku. Joka... Kuka on saanut viimeksi vuoden Markku? <laughs> kuuntele. No. Tämä on, on, ihan tää on sairas juttu. Ei, Kerro. Kuuntele. Ensimmäinen vuoden Markku, mikä on ikinä jaettu, on elokuvaohjaaja nimeltä Markku Pölönen. Pölönen. Ei Polonen, vaan. vaan Pölönen. Pölönen! Pölösen Markku. Pölösen Markku on joku... On. niin kuulostaa tuo nimi, niin Pölösen Markku. <laughs> Pölösen Markku. <laughs> ja varmaan Polosen Assi sukulainen. <laughs> Pakko olla. Pölösen Markku. <laughs> <laughs> niin joo. Ihan sairastu. Tuossa on kyllä, mä oon kyllä vähän katteellinen tuolle nimelle. Tää on, on hyvä nimi. Markku vai? Niin, ja pölöinen. No Pölönen on ihan sairas. No se on sairas. En mä ole ikinä Markusta ajatellut silleen, että onpa, siis se on neutraali nimi. Ei mulla ole mitään tunteita sinne tai tänne, mutta nyt jos niillä on joku oma liitto, se mm. on se vitun siis. Kuuntele, on historia. Tää ei ole mikään, tää ei oo mikään niinku joku random liitto. Tämä on Markku liitto. This is the fucking shit. Okei. Okay. 30.8.2008 Markkuliiton järjestämässä kokoontumissa Helsingin senaatintorilla saavutettiin uusi maailman ennätys samannimisten henkilöiden kokoamessa yhteen paikkaan. Senaatin torille kokoontui 1281 markkua. <coughs> siis on sairasta. Siis, mä oon aina <coughs> ajatellut, että ei markkuja ole niin paljon. Tekee, ei niitä voi Mutta mut ne markut piiloutuu markusten taakse. <coughs> mm. Markuksiahan on vaikka kuin paljon. Markukset, ne aina vie kaiken huomioon. Kyllä. Mm. Mutta oikeasti markut on niitä, jotka niinku kyhäilee kaikkea tuolla ihmisten selkien takana. Oh. Ja sen näytin todella myös ihmisten niinku eessä. Kyllä just näin. Mutta tämä on ihan käsittämätön juttu mun mielestä. Täällä on, siis tää toimii vieläkin. Täällä on, niinku, täällä on Markku Ylönen on viimeisin, joka on vuoden, vuoden Markku Titteli saanut. Joku Polar Night Energy johtaja. Täällä on muun muassa Markku Kanerva on kanssa. Jollekin tuttu jalkapallovalmentaja Ja... Mitäs kaikkea täällä nyt onkaan? vähän alkoi houkuttelemaan tuon muutos. Se alkoi nyt houkuttelemaan, koska tuo olisi sairas palkinto. Si varsinkin, että, että mä en edes ollut Markku ekat 27 vuotta elämästä. Mä vaihoin nimen ja kävin vittu valtaamassa sen. Se olisi ihan sairas. Niin, että se, että sulla on tuommoinen niin yhteisöllisyys jo heti kun sä synnyt. Et se, ei sun tarvi välttämättä, sun on pakko mennä jotakin harrastuksia niin kuin, tai jotakin, että nää saat kavereita, kun sulla on aina markut. Muistakaa ihmiset, kun saatte lapsia, ja meilläkin on kuuntelijoita, jotka saattaa olla raskaana, saattaa olla niinku hankkimassa, hankkimassa tota perhelisäyksiä. Harkitkaa, Markku, koska ahan no. tuo aivan sairas juttu, jos saat suoraan sun lapselle yhteisen. Kyllä, ja se nimi itsessään pitää, pitää kätkee salaisuuden. Arkku. Se on. Siellä on, on ar arkku Se on, se se on. Se on M-kokoinen arkku, medium. Jeep, ei Eli pieni. Se on, ei, se ei todellakaan pieni, vaan se, se on salaisuus, se on hyvä salaisuus. Kyllä. Ja nyt kun alkaa miettiä, montako Markkua te tunnette? Yhden. Se on ei. se makkara -äjä. Niin, mä tunnen ehkä kaksi. Toinen on mun setä. Ja sen verran mä tiedän, että se on ainakin semmoinen hahmo, että sitten kun hänestä aika jättää, niin mä, se tulee tulleelle surullinen päivä. Sillä on nimittäin semmoista tarinaa, että se on kaikki kerrottava joskus. Mä tiedän yhden, Markku Multa, se on futari. Hei se on se, joo. Se, on, se se on hyvä äijä, Mut tota, mutta en hirveästi tiedä, mutta kyllä jos mulla tulee Markkuja vastaan tästä lähin, jos, jos tulee, niin kuin, tulee osu kohdalla, niin kyllä mä aion kehottaa liittymään liittoon, koska onhan tuo sairausjuttu. Mm. Eihän välttämättä kaikki Markut edes tiedä tuosta. Ei välttämättä, mutta kyllä niin kuin, tosi iso osa, jos 1281 ihmistä on saatu Senaatin torille. Viettiin vielä, että vuonna 2008, niin paljonko niitä nykyään saisi? Hän no täyttää just. Jumalata halli. Vai onko Markut niin kuin, äh, hupeneva? Mä veikkaan, että ne on ollut se hupeneva. Ainakin 2000-luvulla. olla. Pääosin ketä Markkoja tuntee, niin ne on vähän vanhempia. Mutta ei sitä tiedä, jos se trendi on tulossa takaisin. Kyllä, nyt uusi generaatio. Markku Generation. Niin. Siittekää nyt niitä Markkoja muutama taisi. Joo. Semmoinen. Pidetään liittoelossa. Pidetään, mutta. Äh, ei pidetä tätä jaksoa. On niin, jakson niin, kesto niin. myös sille napakkana. Joo. Joo, ei pidetä jaksoa enää elossa. Laitanko homman purku, Joo, niin Pistetään. ripois jaksolta. Nyt on opittu taas kolme mielenkiintoista asiaa. Markuista, tervehdyksistä ja öljynporauslautta onnettomuuksista. Kertokohan näitä huomenna kouluruokalassa, harrastuksissa tai jopa ruokapöydässä ihan siellä kotonanne. Me kiitämme suuresti, että kuuntelitte ja näemme taas ja kuulemme taas etenkin ensi kerralla. Moi moi! Kiitos hei!